Pyhän Laurin kirkossa on säilynyt 3 keskiaikaista puuveistosta ja 4:skin on olemassa kansallismuseon kokoelmissa vanhan testamentin Jobia esittävä. Tässä on Jeesuksen äiti Maria ja Jeesus hänen sylissään. Tämä on luultavasti suomalaista veistotaitoa. Minkälaisissa alttareissa ne on olleet sijoitettuina keskiajalla, sitä ei tiedetä. Ne ovat olleet maalattuja kirkkailla väreillä, mutta värit ovat karisseet pois vuosisatojen aikana.